tervetuloa Emmi myös sulle ja kiitos tosi paljon, kun tulit juttelemaan tänään tästä tärkeästä asiasta, mikä on varmasti tosi monelle ajankohtainen. Eli jos sullakin on siellä kuvan toisessa päässä sellainen tilanne, että on ollut ihana joulun aika, on vähän tullut lomailtua, vähän ehkä herkuteltua. Voi olla, että on jäänyt tämmöinen loppuvuoden ruokarytmi päälle, että on vähän annoskoot isontunut tai herkuttelut, snäkkäilyt, rasva ja sokeri jäänyt päälle ja nyt tekisi mieli vähän ottaa updatea tilanteeseen, niin sä oot just oikeassa paikassa. Ja tänään me jutellaan siitä nyt Puroa Goodsin Emmin kanssa. Ja Emmihän on siis Puroan brändin alle kehittänyt ja luonut ja luotsaat ihan niin kuin megaterveellisiä, oikeasti aidosti terveellisiä ja hyvänmakuisia välipaloja. Niin haluatko sä hei kertoa vaikka alkuun, että sun taustasta ja niin kuin suhteesta syömiseen ja vähän Puroa Goodsista ja teidän missiosta? Joo, kiitos ja moi vaan kaikki liveen osallistuneet. Tosiaan mun nimi on Emmi Viitanen ja mä oon oikeastaan koulutukseltani ja taustaltani IP- ja teknologian juristi ja mä tein asianajotoimistossa noita hommia, ihan puhtaasti juristin hommia. Ja mulla oli aina vähän niin kuin ongelmana se, että kun mä kävin kaupasta hakemassa smoothit on siitä hyviä välipaloja, että ne on tosi helppo niin kuin nauttia. Oot sä sitten niin kuin, kiireessä, teet tietokoneella hommia vähän niin kuin töiden lomassa tai sitten matkalla palaveriin tai on the go matkalla treeneihin tai you name it. Ja sitten kaupasta mä huomasin aina, kun mä ostin jonkun tällaisen valmis smoothien, että ne oli aika lailla niin kuin mehua ja sokeria, ei hirveästi mitään niin kuin sen täyttävämpää. Niin siitä sitten korona-aikana sai inspiraation, sai alkunsa mun Puroa Goods-yritys, jonka ensimmäinen tuote on tällainen täyttävä aidoista raaka-aineista valmistettu smoothie. Ihan kuin kotona tehty, että pyritään aina niin kuin jokaisessa tuotteessa tuomaan ne kaikki hyvän välipalan elementit siihen tuotteeseen, että siinä on niin kuin sitä täyttävyyttä, kuitua, proteiinia, sitten hyviä rasvoja, joihinkin lisätään pähkinää ja sitten hyviä hiilareita, niin sitä kautta, että se olisi niin kuin semmoinen kokonaisvaltainen hyvä snäkki. Ja tosiaan, koska itse mä oon aina tottunut tekemään aika paljon kaikenlaista elämässä, ja mä suhtaudun intohimoisesti hyvinvointiin ja liikuntaan ja harrastankin vaikka urheilua tosi säännöllisesti kaiken muun elämän ohella, niin mun mielestä on tosi tärkeää rakentaa sellaista arkea, että sä pystyisit joka päivä ikään kuin tekemään sellaisia pieniä terveystekoja, hyviä valintoja. Et itse mä en ehkä usko dieettiajatteluihin, että vaikka tälleen niin kuin joulun jälkeen, jos on ruokavalio vähän niin kuin repsahtanut, että mieluummin sellaisia pieniä asioita, mitä sä voit ylläpitää koko vuoden, 365 päivää vuodessa, versus se, että radikaalisti ollaan dietillä ja sitten taas repsahdetaan niihin vanhoihin tapoihin. Niin sellainen ehkä suhtautuminen mulla on ruokaan. Et jos se on 80% semmoista hyvää arkiruokaa, terveellistä, niin sitten 20% voi olla kaikkea semmoista ihanaa kivaa, mistä niinku tykkäät. Ja sitä pystyy ylläpitämään kaiken sen kiireenkin keskellä. Kyllä, eli ruokkimaan niitä hyviä tapoja, mitkä ei tuota lisää ahdistusta, päänvaivaa, stressiä sinne muutenkin kiireiseen arkeen. Tavallaan niin kuin mulle on ainakin tärkeää se, että mun ei tarvitse joka kerta miettiä erikseen, että hei, missä mennään, mitä mä nyt teen, koska se niin kuin rasittaa tosi paljon ja huolestuttaa ja mietityttää. Niin me nyt mietittiinkin tähän liveen, että meillä olisi 3 vinkkiä, jotka auttaa nyt siihen, että sun ei tarvitsisi koko ajan pohtia, sun ei tarvitse niin kuin rasittaa sun kehoa hulluilla dieteillä tai rasittaa mieltä niin kuin murehtimalla ja laskemalla tai muulla tämmöisellä, mihin meidät on vähän niin kuin opetettu, että alkuvuonna vedetään silmukko tuohon kaula ympärille ja sitten lähdetään niin kuin tarpomaan ja salit on täynnä ja vihreät liikkuu hyllystä, mutta sitten helmikuussa niin tilanne onkin ihan toinen, niin me halutaan nyt estää tämä ja tehdä hyviä rutiineja. Yep. Niin mistä me lähdetään liikkeelle? Mikä on just se tärkein juttu nyt tässä hetkessä, kun vähän sokerihammasta kolottaa ja vähän on semmoinen, että mä haluaisin, mutta mistä mä aloitan? Jep. No tuossa aikaisemmin, kun mainitsin niistä pienistä valinnoista päivittäin,
Niin ehkä just tälleen, kun vuodenvaihteessa monet saattaa asettaa itselleen tosi isoja tavoitteita ja sillä, että nyt mä laitan kaiken niin kuin kerralla remonttiin ja kuntoon, niin se saattaa olla semmoinen ajattelutapa, mikä ei johda kauhean pitkälle, vaan ehkä ennemminkin niin kuin lähtisi sellaisista tosi pienistä asioista muuttamaan niitä nykyisiä vaikka ruokailutottumuksia. Et ei tarvitse laittaa kokonaan kerralla koko ruokavaliota niin kuin remonttiin, vaan lähteä pienistä asioista liikkeelle sellaisista, mitä sä pystyt vähän niin kuin sitten ylläpitämään, vaikka yhden asian muutat, että okei, no nyt mä rupean katsoa, että vaikka mun jokaisella aterialla on kasviksia tai hedelmiä ja marjoja, ensimmäinen asia, ja sitten sä rupeat ikään kuin siitä tekemään itsellesi tapaa, ja teet sitä niin kuin parisen viikkoa, ja sitten sä voit ottaa lisää juttuja, että okei, no syönkö mä tarpeeksi proteiinia, ja sitten ottaa sen. Et vähän niin kuin, se on hirveän niin kuin kiinnostavaa käydä aina vaikka IG:stä katsomassa kaikkia fitness-mimmien ja muiden niin kuin profiileja, että vitsi vautsi, että minkälainen kroppa tuolla on, mutta he elää aika kurinalaista elämää ja kurinalaista arkea, niin jokaisen olisi hyvä niin kuin miettiä omassa elämässään, että mikä sopii mulle ja minkälaista niin kuin elämää mä haluan ja pystyn ylläpitämään. Ja niiden tosi pienien niin kuin periaatteessa semmoisten parannusten kautta lähtee sitten ikään kuin tekemään sit kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista semmoista kestävää. Ja sitten just, että saa niitä onnistumisia, että mulla on ainakin itselläni se, että mä huomaan, että voin mä niinku viikon vaikka seistä päälläni tai joskus jopa kuukauden ja purra hammasta, mutta niinku ei se tuo mulle hyvää oloa, mutta sitten kun mä otan just yhden pienen asian, mä huomaan, että vau, hei, koko viikko on mennyt, vaikka nyt tämä esimerkki, että mä lisään kasviksia tai marjoja mun jokaisella aterialla, niin siitä tulee tosi hyvä fiilis, että mä oon onnistunut ja sitten se tapa lähtee siitä 2 viikosta eteenpäin, että siitä oikeasti saa rutiinin. Ja varmaan niin semmoinen, että kuinka iso muutos se on, niin vie sitten vähän enemmän aikaa. Että jos se on isompi muutos kuin millaiseen niin tasoon on aikaisemmin tottunut, niin antaa sitä armollisuutta itselleen ja juhlii niistä jokaisesta onnistumisesta. Ja sitten ehkä just se, että ei se haittaa, jos 1 tai 2 päivää menee plörinäksi. Sitten monet niin kuin luovuttaa, ei tästä tullut mitään, mä oon luuseri ja lopetan. Vaan sitten vaan, niin kuin, että hei, no mutta huomenna mä varmaan syön taas uudestaan, laitetaan taas niin kuin tämä homma käyntiin. Juurikin noin. Tosi semmoista arvollisuutta. Ja tosi hyvä pointti just siinä, että monet on valmiit heittää sit hanskat tiskiin kokonaan, että voi ei, että nyt mulla meni niinku vikaan ja nyt mä söin jotain väärää. Mä ehkä itse en usko myöskään mihinkään kieltolistoihin, koska se saa meidät yleensä haluamaan enemmän niitä asioita. Mutta silleen, että ei haittaa, koska me ollaan vaan ihmisiä. Ja välillä tulee niitä repsahduksia, se on ihan ok ja pitää olla itselleen armollinen. Mutta sitten sen jälkeen palaisi niinku siihen hyvään, niinku, niihin parempiin ruokavalintoihin. Eli ja sitten jatkaa siitä. Lisää sitä hyvää, niin sitten ne huonot jää pois, eikä niin, että kitketään niitä huonoja juttuja väkisin. Ja itse, koska mä tuun sellaisesta työympäristöstä, isosta asianajotoimistossa, missä tehtiin tosi paljon intensiivisesti töitä, niin mä ehkä liian usein kuulin myös sitä, että kun on liian kiire ja stressiä, sä et voi vähän niin kuin tehdä mitään sille sun terveydelle, niin ei sen tarvitse olla niin, koska meillä on kuitenkin mahdollisuus joka päivä aina miettiä, että mitä terveystekoja sellaisia pieniä mä voin tähän päivään ujuttaa. Et jos se on sitten niin, että mä en pysty nukkumaan nyt täydellisiä 8 tunnin yöunia tai mä en pysty treenata sitä tuntia, mitä mä haluaisin, niin silti me pystytään aina vähän niin kuin miettimään, että no mitä me sinne kroppaan laitetaan ja sitä kautta niin kuin sitten tehdä niitä valintoja, mitkä on mulle tänään mahdollisia. Ja se tällaista ajattelutapaa, kun sä ikään kuin noudatat joka ikinen päivä ja teet niitä pieniä semmoisia parempia valintoja sun arjessa, niin pitkällä tähtäimellä ne kumuloituu ja niillä on oikeasti tosi iso vaikutus. Kyllä. Ei pelkästään siinä päivässä ja siinä hetkessä, vaan niin kuin koko terveydelle ja jaksamiselle. Ja niin kuin mä huomaan, että mielikin mustuu silloin, kun syö vähän huonosti. Että vaikka jo hyvä esimerkki toi joulun aika, niin silloin on kaikkea ihanaa actionia ja tekemistä ja ihmisiä ja sitten herkutellaan. Ja vähän joka paikassa otetaan pari konvehtia tai torttua ja muuta lasillinen viiniä tai klögiä. Ja sitten siitä vaan tulee semmoinen kuukauden kestävä tapa. Sitten kun pelmahtaa siihen tammikuulle, niin sitten on sillä että no niin, nyt mä oon tässä mun koneella ja mun tekisi taas mieli ottaa pari konvehtia, niin tekee
Ja toki kaikki noin, mitä mainitsit äsken, niin kuuluu osaksi semmoista tasapainoista arkea, mutta sitten, jottei se niinku jäisi päälle, että mun mielestä se on ollut hirveän hyödyllistä noudattaa semmoista 80-20-ajattelua, että yleensä kun me syödään aika samalla tavalla, niin maanantaista perjantaihin voisit ajatella sen arjen keskellä, että sun niinku päivät koostuu semmoisesta terveellisestä ravinnosta, ja sitten sinne mahtuu just kaikki noita ihania asioita, mitkä tekee elämästä kuitenkin elämisen arvosta, että mieluummin kun kieltää itseltään kaiken, niin sitten ottaa niitä sopivissa suhteissa. Ja toki sitten, jos nyt on ollut niin, että on joulun ajan jo monta viikkoa tai ehkä jopa kuukausia noudattanut vähän sellaista epäterveellisempää ruokavalioa, niin toki se vaatii alkuun pientä semmoista itsekuria, että sä vähän niin kuin opettelet pois niistä tavoista, koska sun keho myös vähän niin kuin huutaa niitä tiettyjä ruoka-aineita, sitä rasvaa ja sokeria, mitä sä oot niin kuin tottunut laittaa siitäkin on sinne. Tullut tapa. Jep. Niin alkuun se saattaa vaatia pikkasen itsekuria, mutta sitten yleensä, kun me tehdään niitä parempia valintoja ja me huomataan, että vitsi, että niinku energisoi mua ja tekee musta jotenkin elinvoimaisemman, niin se fiilis on niin hyvä, niin sitten sun on vähän niinku helpompi myös pitää siitä kiinni. Kun sä muistat, että miltä niinku periaatteessa ne huonot valinnat sai sut tuntee ja sitten taas tää vähän kevyempi olo. Et ehkä nyt, että jos me halutaan starttaa tää uusi vuosi, vähän, että saataisiin niinku siitä kropasta kevyempi, että jos sulla on semmoinen niinku painava olo, niin erityisesti miettii, no mitä mä voin niinku siinä mun arjessa tehdä niitä tosi pieniä valintoja, ja sitten aina lisätä sitä mukaan, kun niistä on tullut tapoja. Eikä haittaa, jos repsahtaa. Kyllä. Joo, armollisuutta. Ja mä aina itsekin niinku mielenharjoittelussa ja hermoston harjoittelussa niin käytän sellaista pikku taikasauva lisää siihen, pikku taikaa lisätään, että fiilistellään oikeasti niin kuin joka päivä sitä omaa oloa ja miltä musta tuntuu ja siltä, että mä tein taas tämän hyvän valinnan, koska se lisää. Ei kukaan tule meille hehkuttaa missään työpaikalla, jees, syöt marjoja, tai ehkä voi tullakin ja inspiroitua sit siitä, mutta se niin kuin, että me ollaan itse niin kuin itsemme tsemppareita, me ollaan niitä muistuttajia, me ollaan niitä juhlioita, mutta toki me tartutetaan sitten muihinkin, mutta et ottaa sen alkufiilistelyn siihen mukaan ja sen niin kuin, että päivä kerrallaan mä tunnen onnistumista siinä. Jep, juurikin näin. Niin se oli ehkä se meidän yksi isompi kokonaisuus, nämä niin kuin pienet valinnat, mitä sä voit siinä sun arkeen ikään kuin ujuttaa. Ja sitten sen jälkeen... Joo, sano vaan. Niin, no sitten tämä oli hyvä juttu. Me puhuttiin tästä Emmin kanssa aikaisemmin ja just pohdittiin sitä niin kuin ajatuksen juoksua ja sitä, miten se arki niin kuin oikeasti rullaa ja millaisia valintoja tekee. Ja sitten oli tämmöinen, niin kuin, että me ei välttämättä edes niin kuin nähdä sitä kokonaiskuvaa, että mitä me oikeasti niin kuin syödään. Ja mulla on ollut esimerkiksi tällainen tosi kauan, että jos mä vaan vähän maistan, niin sitä ei lasketa. Tai jos mä käyn nappaamassa, kun mä teen ruokaa, niin mä käyn nappaa pari suklaapalaa, kun on niin hirveä nälkä, että mä pysyn tolkuissa, niin mä pystyn tekemään vaikkakin sen terveellisen ruoan. Niin sä puhuit tästä itsensä huijaamisesta. Jep. Me ihmiset ollaan aika hyviä huijaamaan itseämme. Et just... Ehkä periaatteessa me saatetaan monesti niin kuin ajatella, itsekin uskoa siihen, että enhän mä ihan hirveästi niin kuin syö vaikka herkkuja, niin kuin äsken mainitsit, että sitä ei lasketa, jos sä otat vaan vähän. Mutta sitten kun sä näkisit, niin kuin, että mitä sä oot viikon aikana oikeasti laittanut sinne sun kehoon, niin se saattaa yllättää. Et mun mielestä, mä en itse ehkä niin kuin, hirveästi fanita, jos et sä ole niin kuin ammattiurheilija ja sulla on jotain tämmöistä niin kuin tosi tarkkaa, että miten ne sun makrot ja mikrot jakautuu päivän aikana. Mutta jos sä oot tämmöinen tavallinen niin kuin työssä käyvä aktiivinen ihminen, niin voi olla ihan hyvä ajatus kuitenkin tehdä semmoinen yhden päivän niin kuin ruokapäiväkirja, koska me saatetaan kuitenkin syödä aika samalla tavalla, niin kuin vaikka maanantaista perjantaihin. Aika samanlaisia ruokia. Niin mikä mua on itseäni hyödyttänyt on se, että mä oon on sellainen se Finelin ruokapäiväkirjapalvelu, mistä löytyy tosi kattavasti kaikki eri elintarvikkeita ja niiden energiasisältöjä ja noita makroja. Niin sinne laittaa sen yhden sellaisen tosi normaalin päivän, mitä sä normaalisti söisit, vaikka maanantaista perjantaihin. Ja sieltä sä saat vähän semmoista kokonaiskuvaa siitä, että mikä se kokonaissaldo on vaikka kaloreissa. Koska se on tosi yksilöllistä ja kuinka aktiivisia me myös ollaan, että kuinka paljon sä tarvit niitä kaloreita per päivä.
ja taas kuinka paljon sä kulutat. Ja se on tosi yksinkertaista, että nyt jos sä haluat keventää sun oloa, niin tsekkaat vaan, että ne päivän kalorit on niin kuin miinuksen puolella. Ei se tarvi sen ihmeellisempää niin kuin kikkailua. Ja sitten taas, että jos ne on aika lailla niin kuin tasan, ne kalorit, se mitä sä otat sisään ja mitä sä niin kuin kulutat, niin sitten se paino pysyy samana. Ja sitten taas, kun me ollaan hyvin huijaamaan itseämme, me huomataan, että ei hitsiläinen, että mähän niin kuin syökin joka päivä jätskiä. Mä syön oikeasti melkein joka päivä jätskiä, se on ehkä mun semmoinen pieni pahe. Mutta sitten taas mä liikun tosi paljon. Mutta sitten mä taas liikun tosi paljon, joten se mahtuu vähän niin kuin niihin ylläpitokaloreihin tietyllä tavalla, enkä mä niitä nyt joka päivä edes seuraa. Mutta tämä voisi olla ehkä hyödyllinen juttu, niin sittenhän sen niin kuin näkee, että okei, että tällä tasolla mä liikun vähän niin kuin päivittäin. Ja sitten sä pystyt niin kuin arvioimaan, meillä on monilla niin kuin, on noita kelloja ja sormuksia ja muita, missä näet vähän sitä päivän niin kuin kokonaiskulutusta. Ja mun mielestä siellä Finellissäkin pystyy laittaa semmoiset perusspeksit susta. Joo. Ja sitten sä näet vähän, niin kuin, että mikä se on ja about silleen, että missä se liikkuu. Ja se yleensä avaa meidän silmiin. Joo, että niin kuin rehellisesti laitetaan ne sinne. Että ei silleen, että jos yksi suklaalevy kuluu viikossa, mä saan sen 7 päivälle jaettua, niin sitä ei tavallaan lasketa. Jep. Niin ehkä just toi, että näkee sen, että missä mennään. Ja sitten me puhuttiin sunkaan aikaisemmin tästä proteiinista. Joo, sehän on tosi mietitys. Joo, että sehän on, sitä on aika paljon niin kuin markkinoitu ja ehkä saatu ihmiset ajattelee, ainakin jossain tuotteessa on proteiinia, niin se on automaattisesti niin kuin terveellinen. Ja toki olisi hyvä niin kuin jokaiselle aterialle aina vähän ujuttaa sitä proteiinia, koska se on se, mikä pitää meidät myös niin kuin kylläisenä. Mutta siinäkin niin kuin kohtuus kaikessa, että se on kuitenkin niin kuin meidän keho ei pysty määräänsä enempää sitä kerralla hyödyntää, vaan sitten jos se menee niin kuin yli, se proteiininkin niin kuin käyttö, niin sehän kaikki se ylimääräinen muuttuu kuitenkin sit loppujen lopuksi rasvaksi meidän kehossa. Et ehkä siinäkin, että kun koostaa niitä hyviä aterioita ja niitä välipaloja, kun mainitsin siitä, että yleensä hyvässä välipalassa, mutta myös ateriassa on niitä hyviä elementtejä siitä, että siellä on sitä protskua ja kuitua, mitkä pitää meidät kylläisenä ja vapauttaa tasaisesti energiaa. Sitten siellä on ehkä niitä hyviä rasvoja, pehmeitä rasvoja pähkinöistä ja avokaadoista ja öljyistä, tämän tyylisistä. Ja sitten myös niitä hiilareita, koska hiilareita tarvitaan, niin kuin meidän aivot tarvii niitä, mutta sitten myös niin kuin keho, että jos sä vaikka harrastat liikuntaa. Ja tässä proteiinin saannissa, niin jos ei hirveästi vaikka niin kuin voimaile, harrasta niin kuin voimatreeniä, painotreenaamista, niin se ei esimerkiksi naiselle, mä oon 163 senttiä, 63 kiloa, niin en mä oikeasti tarvi sitä ihan hirveästi, ehkä niin kuin 1,5 grammaa per painokilo. Sitten taas, jos voimailee ja haluaa vähän niin kuin ekstraa, niin 2 grammaa per painokilo on silleen niin kuin riittävä, ettei siinäkään mene niin kuin överit. Kyllä, joo. Joo, noista hiilareistakin on puhuttu aika paljon. Joo. Siis riippuu niin kuin, mistä lukee ja mistä kuulee, että mikä on hyvää, että hiilari on ihan niin kuin, että ei kannata syödä niitä ollenkaan. Ja on niin kuin paljon noita näkemyksiä, mutta toi kuulostaa niin hyvältä, mitä sanoit tuossa alkuunkin ja nyt, että tekee semmoisen niin kuin kombon niistä, jotta pysyy se kylläisyys, jotta pysyy vatsan toiminta ja näin niin kuin kunnossa. Jep. Tosi tärkeää. Jep. Mutta just tässäkin niinku se yksilöllisyys, että muistaa sen, että me ollaan kaikki yksilöitä ja että yksi ruokavalio, joka sopii toiselle, ei välttämättä sovi niinku sit taas sulle. Ja sitten myös vähän sen mukaan, että mikä se päivän aktiivisuus on. Ja jos vaikka paljon harrastaa kestävyysurheilua tai urheilu ylipäätään kardioa, niin silloin ne hiilarit erityisesti on tärkeitä. Mutta myös meidän aivot tarvitsee niitä. Kyllä. No, me puhuttiin sitten myös siitä, että joillekin se ruoka on semmoinen mielenlääke, että joko syö hyvään oloon tai syö huonoon oloon tai jollain tavalla turruttaa sitä omaa oloaan sillä syömisellä. Jep. Ja tekee sitten tavallaan itse tunteidensa kanssa tapoja ja tämmöisiä metodeja, mitä sä tähän vinkkaisit? Monesti ruokaan liittyy tämmöisiä mielitekoja, ja just noissa sun mainitsemissa tilanteissa, se on yleensä se tunne, mikä meillä tulee,
vaikka, että vitsi, mulla on ollut tänään rankka päivä, niin nyt mä ja erityisesti jos sä oot syönyt vähän huonosti, sulla ehkä sokeritasot vähän alhaalla, niin sit monesti saattaa ajatella, että menenpäs nyt kaupasta hakemaan jätskeä ja karkkia, tai mikä se ikinä sit onkaan se sun herkku, millä sä haluat vähän niin kuin palkita itseäsi nyt tästä raskaasta päivästä, esimerkinomaisesti. Niin monesti kun ne tunteet on sellaisia, että ne kuitenkin menee ohi, niin mä ehkä suosittelisin tällaisena hetkenä, joskus se on ihan ok, taas se 80-20 ajattelu, että joskus on ihan ok ja terveellistä ja tasapainon kannalta hyödyllistä niin kuin tehdä näin, mutta ehkä niin kuin arjessa voisi ehkä pysähtyä, kun sulla tulee tämmöinen fiilis siihen mielitekoon. Ja mä itse käytän sellaista ajattelutapaa, että mä mietin, että okei, että minkälainen fiilis mulla on sen jälkeen, kun mä oon nyt tästä töiden jälkeen mennyt kaupan kautta kotiin ja sinne sohvalle ja syön nyt jätskää ja karkkia, niin minkälainen olo mulla on sen jälkeen versus se, että mä nyt, jos mä oon vaikka vähän väsynyt ja ollut semmoinen rankka päivä, niin menen vaikka joogatunnille tai teen jotain semmoista niin kuin rauhallista kehoa aktivoivaa liikuntaa ja sitten mä syönkin jonkun ravitsevan niin kuin ruoan sen jälkeen, niin minkälainen olo mulla on sen jälkeen? Ja sitten kun sä pystyt jo niin kuin vähän niin kuin etukäteen fiilistelemään sen olotilan, niin monesti se saattaa jo riittää siihen, että siihen pieneen määrään sitä itsekuria, että okei, että ehkä mä valitsen sittenkin tämän jälkimmäisen. Ja monesti, jos vaikka sulla on ollut rankka päivä ja tuntuisi, että haluaisi rojahtaa sinne sohvalle, niin jos sä silti siitä huolimatta ikään kuin päätät mennä tekemään jotain aktiivista, sen ei tarvitse aina olla mitään ihan heavy cardioa, ihan superrankkaa, mutta vähän semmoista pientä kehoa aktivoivaa, niin yleensä siitä jälkikäteen tulee paljon parempi olo ja harvemmin sitä niin kuin kaduttaa. Ja harvemmin sen jälkeen tekee enää mieli käydä sieltä kaupan kautta hakemaan jätskiä tai karkkia. Kyllä. Joo. Niin mun mielestä toi on aika itselleni ollut ainakin semmoinen hyödyllinen tapa. Vähän pysähtyy ja miettii, ettei sen tunteen vallassa ikään kuin mee ja tee niitä huonoja valintoja kerta toisensa jälkeen. Sitten sä oot vähän semmoisessa ikävässä oravan pyörässä myös. Niin, tunteiden oravan pyörässä. Sä annat niinku tunteiden päättää, mitä sä teet, kun sä pystyisit pysähtymään. Ja tunteethan on siis kaikista paras tapa myös opettaa keholle niitä uusia tapoja. Mulla oli siis yhdessä vaiheessa, kun mulla oli niin paha sokerikoukku, onneksi siitä on siis tosi monta vuotta aikaa, mutta mä niinku aloin miettiä, että mikä on se juttu, mitä mä voin tehdä, että mä opetan keholle, niin en mä silloin tajunnut näistä nyt ihan hirveästi, mutta mulla joku niinku tämmöinen ajatus tuli, että itse asiassa se tuli rankasun kautta. Mä olin sillä lailla, että nyt mä normaalisti niinku tässä mun huonossa tunteessa, mulla on aina liittynyt se, että kun on paha mieli, niin otetaan lohdutusta. Niin mä otan tässä mun huonossa tunteessa nyt sitä suklaat sieltä mun jemmasta, koska sitä niin kuin aina löytyi. Niin sit mä olin sillä että nyt mä kuulen rankasen itteeni. Niin mä tein siis ihan tuollaisia niin kuin kyykkyhyppelyitä. Kun mun tekee mieli tätä, niin tehdäänpäs nyt kyykkyhyppelyitä, niin mä niin kuin rankasin mun kehoa. Mä ajattelin, että nyt 50 kyykkyhyppyä, niin sit mä oon sen jälkeen ihan se on rankasu. Ja sen jälkeen ei mun tehnyt enää sitä mieli, mutta voisiko tätä niin ajatella nyt ehkä vähän jollain positiivisemmalla tavalla, että tai hakee vaikka se lassi vettä. Siinäkin unohtuu, kun sä juot tämän verran vettä tonne tyhjään masuun, niin saat sitä lisäaikaa, että se tunne ehtii mennä ohi. Saat maadotusta, kun saatat vettä sinne kehoon, pääset irti, jos töissä on tapahtunut jotain tai ollut kiirepäivä tai muuta, niin sä saat opetettua sitä kehoa pois, niin on vähän niin kuin armollisempaa ja positiivisempaa, rakentavampaa se. Toi on niin hyvä. Ja sitten kun sen tekee muutaman kerran, niin se keho alkaa tosi nopeasti oppimaan sen, että hei, ei ole mitään hätää, mä oon turvassa ilman sitä suklaatakin, ja mä saan turvaa nyt tästä vesilasillisesta tai tiedätkö, jalkakylvystä, että jos nyt siellä sataa tiskirättejä taivaalta, eikä tee mieli lähteä vaikka sinne ulos kävelylle tai muuta tekemään, niin mä saan sen turvan. Ja se turvan tunnehan on se, mitä me haetaan myös sillä syömisellä. Me ollaan, nyt tää kyllä menee niin pitkään, mutta me ollaan synnytty sillain, että me ollaan, tiedätkö, saatu se turva siitä äidin maidosta ja se on se niin kuin syöminen edustaa meille kaikkea hyvää ja turvaa, mutta sitten jossain vaiheessa vaan me ollaan ajauduttu mielessä ja kehossa hakemaan niitä pikalohtuja, pikadopamiineja, herkuttelua. Ja monestihan tuollainen herkuttelu onkin ehkä
semmoinen tapa, mikä meillä on vaan niin kuin tullut. Joo. Ja kyllähän siinäkin voisit miettiä, että olisiko jotain muita periaatteessa asioita, millä voisi korvata sitä niin kuin herkuttelutapaa. Et just kyllä mullakin oli taipumusta, erityisesti aikaisemmin, kun teki pitkiä toimistopäiviä, niin sitten saattoi ajautua ensin siihen, että no sunnuntaisin on semmoinen niin kuin överiherkkupäivä. Et kyllähän mä muuten sitten niin kuin 6 päivää viikossa syön tosi terveellisesti, että se niin kuin mahtuu siihen mun elämään tosi hyvin. No sitten se alkoi mennä niin, että sunnuntai ja lauantai, että se onkin koko viikonloppu. Ja sitten ei aikaakaan, kun se ikään kuin jo alkoi perjantaina, että vitsi nyt tämän rankan työviikon jälkeen, niin pitää jo perjantai-illalla herkutella, niin sitten sä yhtäkkiä huomaat, että se on mennyt siihen, että 3 päivää 7 päivästä viikossa onkin sitten vähän niitä huonoja ruokavalintoja aika paljon, niin sittenhän se on siitä kokonaisuudesta aika paljon, että sitten se ei ole enää 80-20. No miten sä lähdit purkaa tätä? No mun on pakko sanoa, että mä oon aika sokerihiiri kanssa, ja kun oli ajautunut tollaiseen huonoon, että no maanantaina sitten ensi viikosta mä lopetan tämän huonon tavan, niin mulle sopii se, että mun on pakko hetkeksi aikaa lopettaa kokonaan siis kaikki sokeri. Koska sitten kun sun keho ei enää osaa oikein kaivatakaan sitä, sulla ei ole semmoista fyysistä niin kuin tarvetta sille sokerille, niin sit sillä tulee vähän semmoinen, että no miksi mä oon edes sitä syönyt, että et sä sit oikein kaipaakaan sitä enää. Ei se maistu edes hyvältä. Mä oon kokeillut ton monta kertaa myöskin, ei sit lopulta maistu. Toki se vaatii paljon itsekuria, varsinkin se ensimmäinen 2-3 viikkoa, kun sulla on se tapa. Mutta just, että no mitä muita asioita on sellaisia elämässä, mitkä saa sulle niinku iloa siinä päivän aikana. Että ei se välttämättä tarvi olla niinku se sun herkku, mikä nostattaa sitä dopamiinia sun kehossa, vaan että mitä muita asioita, sellaisia hyvää tekeviä asioita sä voit tehdä itselle ja sit yrittää sitä kautta ehkä niinku korvata niitä siinä sun elämässä. Mä oon tehnyt monta kertaa ton sokerista irtautumisen ja nyt me ollaan taas perheen kanssa aloitettu se tässä alkuvuodesta. Me tehtiin viime keväänä ja mulla oli ainakin se, että kun se oli se tapa, niin kuin, että käy ottaa sen snacksin, ja ei se välttämättä aina ollut nyt suklaata, vaan se oli jotain muuta. Niin sitten mä ajattelin, että no mä syön isompia aterioita, jotta mä tuun kylläisemmäksi. Mä huomasin, että mä syön aika pieniä aterioita ja siksi mä snäkkäilen sit koko ajan. Niin tälläkin hetkellä mä syön nyt isompia aterioita, niin mä huomaan, että mä pääsen tosi helposti siitä sokerista irti. Sitten me oltiin oltu viikko ilman sokeria, me mentiin johonkin synttäreille ja mä olin luvannut lapsille, että siellä saa syödä, mutta me ei vaan kotiin nosteta mitään herkkuja. Ei ne niin maistunut enää hirveän hyvältä, että viikossa tapahtui jo tosi paljon tämmöiselle, joka on tottunut syömään koko joulukuun. Ja tähänkin se mainitsemani Finelin ruokapäiväkirja auttaa, koska mä huomasin myös joskus aikaisemmin sen, että mä söin niinku aamulla ja päivällä tosi vähän. Et siinä vaiheessa, kun mä menoin iltatreenille 6-7 aikaa illalla koko päivän jälkeen, niin mä oonkin syönyt vaan 900 kaloria, mikä tarkoittaa sitä, että mä tuun syömään illalla ihan hirveästi. Yli 1000 kaloria kerralla, mikä vaikuttaa sitten kaikkeen uneen ja muuhun. Niin eihän sekään ole niinku terveellistä. Et just toi, että muistaisi niinku pitää huolta sit säännöllisestä syömisestä päivän aikana jo. Ja sitä varten just koostaa niitä hyviä välipaloja. Ja sen tähden esimerkiksi Puroacute, me ollaan mietitty se meidän täyttävä smoothie niin, että sun ei tarvitse ikään kuin itse miettiä, vaan sä tiedät, että siinä on kaikki ne hyvät niin kuin periaatteessa välipalan elementit mietitty ja se on niin kuin ravinteikas tuote. Hei, voitko kertoa vielä tähän loppuun, niin kerro vielä vähän, hehkota niitä teidän smoothieja, millaisia makuja sieltä löytyy, millaista ideologiaa taustalla ja mistä niitä saa? Eli meidän Puroacute smoothiet valmistuvat Espoossa ihan tälleen lähituotantona PK-seudulla. Ja pyritään käyttämään siis suomalaisia raaka-aineita, niin kuin marjoja, niin paljon kuin mahdollista tuotteissa. Ja ne valmistuu kokonaisista aidoista raaka-aineista. Niin kuin ihan kuin kotonakin sä laittaisit kokonaiset hedelmät, marjat, sit osa oli sitä pähkinää, chia-siemeniä, whatnot. Ja sitten ne on kaurapohjaisia, eli vegaanisia ja gluteenittomia. Ja tosiaan niin kuin täyttäviä, koska jos menee kauppaan katsomaan valmissmoothieita ja katsoo niitä ainesosaluetteloita, niin ne on aika lailla niin kuin mehua ja sokeria, ne niin kuin täyttäviä välipaloja. Niillekin on aikaisen paikkansa, mutta silloin kun puhutaan niin kuin hyvästä täyttävästä välipalasta, niin sitä ei välttämättä ole. Ja se lähti tosiaan mun omasta tarpeesta, kun en löytänyt tarpeeksi hyvää kaupasta, niin nyt niitä saa siis PK-seudulta Helsinki, Espoo, Vantaa-akseli aika laajasti niin kuin K-kaupoista. Ja toki me myös toimitetaan suoraan toimistoille, eli yrityksille.
Eli tosi hyvä hei vinkki ottaa Joo. terveelliset välipalat, niin ei tule koomaa sitten iltapäivästä. Ja voi ottaa meidän Purokyyts-tilin Joo, seurantaan nyt havinalaiset ja sitten mä oon aika aktiivinen itse myös somessa IG:ssä, semmoinen kuin msuvi on mun profiili ja siellä mä jaan sitten omaan elämään liittyviä treeni- ja ruokajuttuja myös jonkun verran. Joo. Ja myös vähän yrittäjäelämää ja kaikkea muuta, mitä siihen liittyy. Mielenkiintoista. Mä laitan nämä kaikki linkkinä tähän, tästä tulee tallenne, niin laitan tähän alle, niin tervetuloa seuraamaan ja nauttimaan nyt oikeasti hyvästä, terveellisestä, ravinteikkaasta arjesta. Ja kiitos Emmi sulle ihan super paljon, kun olit mukana. Kiitos kutsusta. Ja nyt kaikki vaan miettii niitä pieniä valintoja joka ikinen päivä, mitä voi tehdä, ja niistä lähdetään sitten liikkeelle rakentamaan terveellisempää vuotta 2024. Kyllä. Yksi teko kerrallaan. Ja kiitos hei sulle tosi paljon, kun olit mukana. Kiitos paljon ihanille katsojille. Nähdään taas somessa. Ja ihanaa vuotta kaikille. Päivää. Moi. Moi moi.